tervetuloa Helpin Vipua ja vauhtia robottiratkaisulla esittelytilaisuuteen. Mä oon tosiaan tässä nytten moderaattorin roolissa Suvi Inkinen täältä TechVillasta ja auttelen teitä, jos tulee jotain probleemia tämän webinaarin aikana. Eli webinaari tallennetaan, kaikille teille jaetaan sitten tästä tallenne ja tosiaan jos tulee ongelmia, laittakaa tuolta chat-kentän kautta sitten viestiä. Tämän webinaarin ajan teillä kaikilla on siellä mikit ja kamerat kiinni ja kun tämä esittelyosuus on tästä päästy eteenpäin, niin siinä kohtaa sitten teidän mikit avataan ja on mahdollisuus sitten esittää kysymyksiä ja koko tämän esittelyn ajan niitä kysymyksiä voi laittaa myös jo tuonne kommenttikenttään ja niihin vastataan sitten siellä lopussa sitten yhteisesti. Meillä on tosiaan tilaisuudessa mukana täältä TechVillan puolelta meidän toimitusjohtaja Maija Karhusaari ja sitten myöskin HAMKin Hämeen ammattikorkeakoulun puolelta Jari Kaikkonen, erityisasiantuntija. Ja tosiaan Maija, ota ohjat käsisi ja aloita, miten otetaan ensiaskeleet kohti robottiratkaisuja. Huomenta myös mun puolesta ja kiitos Suvi introsta. Ja tosiaan mulla agendalla tänään kertoa, mistä meidän hankkeessa on kysymys. Avaan vähän tätä hankkeen rakennetta ja miten tässä lähdetään liikkeelle ja myöskin sitä, että miten tänne sekä robottitoimijat että meidän kohdeyritykset niin voi osallistua. Ja kuten Suvi sanoi, niin meillä on tässä nyt mikrofonit kiinni tämän esityksen ajan, mutta esityksen ajan voitte mielelläänkin laittaa kysymyksiä, jos niitä nousee, niin tuonne chattikenttään, niin vastaillaan sitten lopuksi kysymyksiin. Ja koitan pitää napakkana tämän meidän hankeesittelyn, niin jää sitten keskustelulle siellä lopussa aikaa. Mutta jos lähdetään nyt suoraan liikenteeseen Helpin kanssa, mistä tässä on kysymys ja miksi me tällaista hanketta lähdettiin tekemään, niin meidän tavoitteena on auttaa keskisuuria yrityksiä erityisesti kilpailukyvyn tuottavuuden parantamisessa ja samalla pystytään auttamaan myös suuryritysten alihankintaketjujen kotimaisuusastetta, vahvistamaan sitä, pitää huolta, että meidän kotimaisilla toimijoilla on kilpailukykyinen tarjonta sitten tänne suuryritysten tarpeisiin. Ja nähty viime vuosina erityisesti sitä, miten tärkeää tämä alihankintaverkostojen resilienssi ja toimitusketjujen läheisyys on maailman myllerryksessä. Ja miten me lähdetään tätä taklaamaan on pk-yritysten tuottavuuden tehokkuuden nostolla nimenomaan robotisaatioastetta parantamalla ja lisäämällä myös tietoisuutta uusimman teknologian tarjoamista mahdollisuuksista. Ja miten tätä tehdään, niin lähdetään tarjoamaan pk-sektorin yrityksille noin 1-3 viikon robottikokeiluja. Ja ajatuksena on, että nimenomaan tässä Uudenmaan toteutuksessa, Jari puhuu tuosta Kanta-Hämeestä erikseen, niin markkinoilla tarjolla olevia edistyksellisiä ratkaisuja lähdetään tarjoamaan yritysten tarpeisiin. Eli tässä hankkeessa ei lähdetä räätälöimään tai kehittämään uutta. Ja kilpailutetaan tähän ratkaisutoimittajia, jotka näitä pilotteja tulee sitä käytännössä toteuttamaan ja valitaan yksi tai useampia toimittajia. Mä palaan tuohon hankintahommaan tuossa esityksen lopussa sitten vähän tarkemmin. Ja toki hankkeen rakenteesta johtuen meillä PK-sektorin yritykset on näiden kokeilujen kohderyhmänä, mutta kaikille yrityksille tarjotaan yhteistä foorumia, jossa edistetään vuoropuhelua, jaetaan kokemuksia ja tuetaan tätä robotisaation etenemistä myös PK-yrityksissä. Ja toteutusaika. Hanke pyörähti käyntiin tuossa keväällä 1.4. ja jatkuu vuoden 2026 loppuun asti. Ja me täällä TechVillassa ollaan hankkeen päätoteuttaja ja meidän hankkeen toteutusalueena on Uusimaa. Ja Hämeen ammattikorkeakoulu toimii osatoteuttajana Kanta-Hämeen alueella. Ja Uudellamaalla meillä on
kohderyhmänä kasvu- ja kehityshakuiset PK-yritykset, ja tässä se painotus ehkä enemmän vielä siellä keskisuurten yritysten puolella. Ja palataan tuohon HAMKin kohderyhmään sitten vielä vähän tuonnempana. Ja rahoituksesta tämä on Euroopan unionin osarahoittama, eli 70% meidän hankkeen rahoituksesta tulee EU:lta Uudenmaan liiton kautta ja Kanta-Hämeessä Hämeenliiton kautta. Ja muina rahoittajina tässä Uudenmaan osuudessa meillä on Hyvinkään kaupunki, Limova ry ja sitten myös me TechVillana rahoitetaan tätä osaltamme. Ja kartoitusvaihe osallistuville yrityksille on maksuton, eli hankkeeseen pääsee maksutta mukaan ja tätä haastatteluosuutta ja siitä saatavaa raporttia saa maksutta käyttöön, ja pilottivaiheessa yrityksiltä peritään pieni maksuosuus, joka vähän pilotin koosta riippuen on noin 2 000 €. Ja siinä tosiaan sitten se sisältö määrittelee, mutta 2 000 € on hyvä tunnusluku siihen, että mikä se yritysten tähän kiinni laitettava euroosuus on. Lopuksi käyn niitä vielä vähän tarkemmin läpi. Ja tuossa mainitsinkin tuosta kohderyhmästä, ja toimialafokus meillä on valmistavassa ja kappaletavarateollisuudessa Kanta-Hämeen puolella. Kohderyhmänä on erityisesti ruokaketjun toimijat. Ja nämä on ensisijaiset kohderyhmät, mutta toki muut toimialat soveltuvin kohdin niin voivat olla myös mukana, että ei ole mitään sellaisia rajauksia, että joku toimiala olisi erityisesti poissuljettu tästä. Ja sitten tullaan tästä vähän näihin, että miten nämä yritykset tähän voivat osallistua, niin nämä tulee tuolta ihan hankkeiden määrityksestä, mihin tätä tukea voidaan kohdentaa, niin siellä on rajoituksena alle 250 työntekijää, liikevaihto enintään 50 miljoonaa € tai taseen loppusumma enintään 43 miljoonaa €. Ja tässä myös suurempien konsernien tytäryhtiöt niin on tämän ulkopuolella, eli näissä rajoituksissa tulee myös huomioida ne omistussuhteet sieltä, että tällä aidosti PK-yrityksiin kohdentuen. Ja kartoitusvaihe maksuton, pilottivaiheessa oma rahoitusosuus ja sitten de minimis tuki, eli tämmöinen julkinen tuki, siihen on raja, sitä voi yritys ottaa vastaan 300 000 € 3 vuoden aikana. Ja nämä, vaikka nämä on yrityksille maksuttomia, niin ne kerryttää tätä de minimis-tukea. Meillä ei käytännössä ole tullut vastaan tilanteita, joissa PK-yrityksellä olisi kovasti nämä de minimis-rajat tulleet vastaan ja sitä kautta osallistumista rajoittaneet. Mutta tämä on semmoinen reunahuomio täällä, että jos nyt on esimerkiksi paljon koronatukia ja muita yritys vastaanottanut, niin se voi olla, että siellä tämmöinen de minimis julkisen tuen kiintiö on ikään kuin täynnä, mutta hyvin harvoin tällainen tilanne käytännössä vastaan tulee. Sitten muutama sana siitä, että miten tämä meidän hanke rullaa. Ja nyt nämä lukumäärät on tästä Uudenmaan alueelta, Kanta-Hämeen alueella on sitten lisäksi omat kiintiöt. Eli hankkeessa me tullaan haastattelemaan 50 kappaletta PK-yrityksiä. Ja katsotaan tuotannon tarpeesta lähteviä mahdollisuuksia, pyritään kasvattamaan ymmärrystä siitä, että mitkä tekijät siellä yrityksissä toisaalta edistää robotisaation etenemistä, robottien käyttöönottoa, ja sitten toisaalta ymmärtää myöskin se, että miksi yrityksellä ei ole suunnitteilla tai ei ole ollut harkinnassa, mikä estää robottien käyttöönottoa. Että myös tämmöinen tiedonkeruun osuus on tässä kartoituksessa. Haetaan niitä yrityskohtaisia näkemyksiä, mutta myöskin sitten tämmöisenä isompana massana ymmärrystä siitä, miltä tämä markkina näyttää ja miten yritykset omaa toimintaansa ja robotisaatioon jäsentää. Ja näiden kartoitushaastattelujen perusteella meillä valikoituu sieltä eteenpäin yrityksiä, jotka kokee, että tämä pilotti voisi olla heille hyvä ratkaisu. Ja silloin lähdetään toteuttamaan näitä kokeiluja yrityksen omassa tuotantoympäristössä.
Ja sitten kolmas vaihe on johtopäätökset, joita tehdään tietysti saman verran kuin niitä pilotteja, eli kerätään opit siitä pilotista, palautteet kokeilusta, ja pikkasen peilataan myös siihen alkuhaastatteluun, että muuttuuko asenteet, muuttuuko ajatus robotisaatiosta tämän pilotin seurauksena. Ja tietysti toivotaan, että tästä myös syntyy ihan asiakasyrityksille, kohdeyrityksille aitoja investointipäätöksiä ja autetaan heitä näiden päätösten tekemisessä muun muassa takaisinmaksulaskelmilla ja tällä johtopäätöksillä siitä, miten tämä robotti voisi heidän toimintaansa soveltua. Ja tässä on toki hyvä ymmärtää, että tämä pilotti sellaisenaan ei välttämättä ole se, mikä se tuotantokäyttöön tuleva robotti siellä olisi, vaan avataan sitä ajattelua ja näytetään niitä mahdollisuuksia, että mitä ja minkä tyyppisiä tehtäviä siellä voi automatisoida. Toi oikeastaan siitä yritysprojekteista, joita tehdään kohdeyritysten kanssa. Sen lisäksi meillä hankkeen aikana järjestetään työpajoja ja webinaareja, ja tavoitteena on edistää vuoropuhelua ja ratkaisukehittäjien, toimittajien, toimialajärjestöjen, oppilaitosten, suuryritysten ja näiden haastatteluihin, pilotteihin osallistuvien yritysten kesken rakentaa tätä verkostoa. Me tuotetaan hankkeen loppupuolella myös julkaisu, jossa vedetään yhteen meidän oppeja ja havaintoja tämän hankkeen ajalta. Ja ajatus on, että se toimii myös tällaisena tietynlaisena robotisaation pikaoppaana robottien hankintaa harkitseville PK-yrityksille. Ja meillä syntyy myös tässä foorumi, jossa edistetään eri toimijoiden välistä vuoropuhelua ja jaetaan kokemuksia. Ja toiveena meillä on myös saada sitten täältä suuryritysten puolelta esimerkkejä ja heidän opin jakamista eteenpäin koko kentälle. Tämäpä kaikessa yksinkertaisuudessaan. Paljon tässä on meille seuraavaksi reiluksi pariksi vuodeksi työtä. Uskotaan, että todella mielenkiintoisia ja myös yhteiskunnallisesti merkittäviä havaintoja on meillä edessä tämän hankkeen aikana. Ja Kanta-Hämeen puolella, tuossa aikaisemmin jo sivusinkin sitä, niin keskitytään ruokaketjun toimijoihin. Meillä on linjoilla Kaikkosen Jari Hamkista. Meille ehkä voi olla vähän äänen kantamisen kanssa haastetta, niin sovittiin, että mä olen tässä myös Hamkin osalta osin äänessä. Ja meillä on päälinjat on yhteisiä tämän mun aikaisemmin mainitseman tämän TechVillan toteutusosuuden kanssa. Ja me ollaan tässä auttamassa yrityksiä oivaltamaan. Kilpailukyvyn kannalta on todella keskeistä ja oleellista selvittää, voiko yritys hyötyä robotiikasta. Ja 10-12 yritystä on heillä pilottimäärä, haastatteluja hieman enemmän. Ja eroavuus oikeastaan tämän TechVillan toteutuksen ja Hamkin osalta on se, että Hamkissa on omia robotteja ja he pystyvät siellä HamTechin puitteissa tekemään näitä kokeiluja myöskin itse. Ja meillä taas tässä Uudenmaan alueella niin tehdään yhdessä robottitoimittajien kanssa. Voi myös Hamkissa olla samankaltaista toimintaa, mutta siellä pääosin tehdään omasta toimesta näitä kokeiluja. Ja tässä on pieniä eroja meidän kanssa, mutta hyvin samankaltainen on kuitenkin tämä kokonaisuus. Ja tässä on se hyvä, että me saadaan nyt, puhutaan siitä julkaisusta, puhutaan niistä opeista ja ymmärryksen lisäämisestä siinä, että mikä PK-sektorissa toisaalta edistää robottien käyttöönottoa, mitkä asiat siellä on estämässä käyttöönottoa, niin me saadaan tässä vähän isompaa massaa, kun saadaan sekä Hamkin että meidän haastattelut niputettua yhteen. Ja tässä kohden meillä on videoesitys ja mä voisin antaa, jos Jari on siellä
linjalla, niin Jari voi muutaman sanan sanoa, mitä tullaan näkemään. Joo, kiitoksia Maija introsta ja kiitoksia myös tästä meidän puolen avaamisesta. Eli tosiaan ääni on vähän siinä kunnossa, että kestää mitä kestää, niin kerron lyhyesti. Eli tässä nyt HAMKin osalta, kun HAMK tekee itse näitä erilaisia kokeiluja, demoja, pilotteja, mitä ne sitten tuleekin olemaan, niin tämä video havainnollistaa noin 10 sellaista pilottia, mitä me on tehty erässä toisessa hankkeessa, ja siitä saa vähän ideaa, että minkä tyyppisiä ne vois olla PK-yritykselle. Että tässä on ollut, taitaa yritysten nimetkin tulla tuolla videossa, niin aika lailla muutaman henkilön yrityksestä lähtien ei kovin suuriin yrityksiin, mitä noita on tehty. Ja ihan vain ideaa antamaan, että mitä se sitten HAMKin osalta voisi olla, kun tehdään räätälöityjä keissejä sitten per yritys. Mutta laitetaan video pyörimään. Voin sen verran täältä taustalta kommentoida, että tässä tosiaan poimitaan tomaatteja ja pakataan niitä tuollaisiin rasioihin. Suhteellisen yksinkertainen. Sitten tässä on tuollaisen kylmälaukun sangan kasaaminen, mikä on ihmisen ja robotin yhteistyö toteutettu. Tässä on simulaatio tällaisesta leipomon tietystä toimenpiteestä, mitä se voisi olla, miltä se voisi näyttää. Samalla katsottu sitä, että mitä tuo laitteistopuoli sillä taustalla voisi olla. Tässä on vähän toisen tyyppinen toimenpide. Eli tässä demossa on sitten tuollaisia anturikoteloita, joihin tehdään tuollaista epoksivalua. Siinä taas tämä on ihmisellä suhteellisen haastava tehdä niin kuin toistaen ja huolellisesti. Näissä meidän jutuissa on semmoisena päätematiikkana, että robotisaatio auttaa ihmistä, ei niinkään laita työntekijää pois, vaan tuo siihen jotain elementtejä, joilla sitä työntekijää tuetaan sitten. Sitä kautta saavutetaan tehokkuutta. Tässä on yksinkertainen tällainen metallikappaleiden viimeistely.
tässä on tällaisen robotisoidun polkupyöräparkin simulaatio, että miten se voisi toimia. Tavallaan tietynlaista uutta konseptia vähän hahmoteltu, että miltä se voisi vaikuttaa, mitä se voisi tuoda sitten yritykselle. Sitten on yksinkertainen RFID-pohjainen seurantaratkaisu. Havainnollistuu aika huonosti tästä videolta, mutta idea on taustalla se, että yrityksellä jää erilaisille rakennustyömaille erilaisia työkaluja ja mittalaitteita ja niiden paikka sitten aina haetaan talteen. Ja tässä video selittää aika hyvin, mitä tehdään. Ja tässä on hieman havainnollistettu rakennusyritykselle, mitä robotisaatio voisi rakennustyömaalla tarkoittaa. Ja yhteistä näissä keisseissä oli se, että keissien alkaessa yritykset oli vähän sillain pohdiskeli, että onkohan nyt robotisaatiosta mitään hyötyä, ja keissien jälkeen sitten kutakuinkin kaikki oli vakuuttuneita ja yllättyneitä, että mitä kaikkea siinä voisi sitten olla robotisaation avulla toteutettavissa. Eli tässä muuttolaatikoita putsataan sitten käyttökerran jälkeen. Eli tämmöisiä esimerkkejä. Kiitos Jari, tosiaan hyvin havainnollisti, minkä tyyppisiä asioita tässä on mahdollista lähteä tekemään. Ja kun me puhutaan isosta määrästä pilotteja, niin meillä aivan varmasti tulee myös hyvin monenlaisia robotisaatiopilotteja ja testi-ideoita siinä. Ja myöskin se, että tässä kohden, kun kartoituksia vielä ei ole tehty, niin ei edes tiedetä, mitä kaikkea sieltä vastaan tulee, ja pidetään myös avoin mieli siinä, että mitä kaikkea voidaan lähteä toteuttamaan. Muutama sana tarkemmin vielä näistä vaiheistuksista, mitä tuolla meidän piloteissa tulee tapahtumaan. Eli maksuton kartoitusvaihe haastatteluna, noin parin tunnin haastattelu kohdeyrityksessä ja mielellään asiakkaan tiloissa. Yritysvierailu tai tämmöinen tuotantotilojen vierailu, niin tässä kohden melko kevyenä vielä, ja haastatellaan näitä yrityksiä, katsellaan vähän sitä toimintaa ja saadaan kuva heidän nykytilasta, tehostamismahdollisuuksista ja ajatuksista ylipäätään robotiikan suhteen. Ja niille yrityksille, joissa havaitaan, että täällähän voisi olla pilottiin ideaa, niin tarjotaan sitten hankkeen osittaisella tuella tätä pilottia heille käyttöön, mutta tämä ei heitä sido mihinkään tämä kartoitusvaihe, tämä ei velvoita pilottiin. Tämä on lähinnä tämmöinen tunnustelu, että olisiko siellä jotakin pilotoitavaa, ja samalla saadaan myös sitä arvokasta tietoa meille, ja asiakas itse saa tästä kartoitusvaiheesta yhteenvetoraportin, eli saa sitten sen jäsennellyn näkemyksen siitä, että miltä heidän tilanne robotisaation osalta näyttää. Ja mikäli päädytään yhdessä asiakkaan kanssa siihen johtopäätökseen, että tässähän voisi olla idea lähteä pilottia toteuttamaan, niin silloin lähdetään sinne omaan tuotantoympäristöön tuomaan robottiratkaisuja. Se voi liittyä esimerkiksi hitsaamiseen, pakkaamiseen, pakkauksen täyttämiseen tai tyhjentämiseen, jälkikäsittelyyn, niin kuin tuossa Jarin videollakin näkyi, kappaleen puhdistamista, kiillottamista, hiomista, tai sitten se voi olla täällä prosessin sisällä tapahtuvia materiaalin siirtoja esimerkiksi. Ja on mahdollista, että se on vielä jotain muuta, mitä tässä ei ole listattu. Ja pilotoitavan robottiratkaisun sitten käytännössä sinne asiakkaan tiloihin toimittaa hankkeessa kilpailutettava ratkaisutoimittaja, ja tosiaan voi olla useampia,
useampia riippuen robotin käyttötarkoituksesta. Ja kokeilujaksot alustavasti noin 1-3 viikkoa. Ajatus, että se robotti olisi siellä käytettävissä 5 arkipäivää ja siihen liittyen sitten ennakkovalmistelut ja johtopäätökset. Ja tässä on sitten ratkaisutoimittaja saa toki käyttöönsä se meidän kartoitusraportin ja kartoituksen opit ja sitten yhdessä ratkaisutoimittajan hankehenkilöstön kanssa tehdään määrittelyvaihetta siihen varsinaiseen pilottiin. Ja yrityksen omarahoitusta tässä noin 2000 €. Ja ratkaisutoimittaja toimittaa sen robottiratkaisun sinne yritykselle, antaa tarvittavan koulutuksen ja tuen ratkaisun konfiguroinnissa, käyttöönotossa ja kerää myös relevanttia käyttödataa niiltä osin, kun se on mahdollista, jota sitten tullaan analysoimaan tässä 3. vaiheessa, eli täällä johtopäätöksissä, jossa jälleen kertyy de minimis-tukea. Tämä vaihe ei sitten taas erikseen yritykselle maksa euroja. Ja tässä kerätään yhteen ne kokemukset siitä pilotista, arvioidaan sitä kannattavuutta ja mielekkyyttä. Tähtäimenä tietysti se, että tämä yritys mielellään etenisi investointipäätöksiin robottien suhteen. Ja meidän hankkeen yksi keskeinen asia on rohkaista PK-yrityksiä etenemään. Mutta toki jos näyttää pilotti siltä, että ei tässä nyt oikein hirveästi ideaa ollut, niin kerätään myös ne kokemukset, että ei ole tarkoituksenmukaista, että tässä pyritään rohkaisemaan sellaisia kokeiluja, joissa ei sitten riittävää hyötyä asiakkaalle pystytä osoittamaan. Mutta semmoinen pieni raja on se, että me ei tueta yrityksiä varsinaisissa investoinneissa näihin robottiratkaisuihin. Se ei ole tämän hankkeen skoopissa, mutta me annetaan yrityksille hyvin kustannustehokas mahdollisuus kokeilla, tutustua mahdollisuuksiin ja luoda käsitystä siitä, että mikä voisi olla tällaisen robotin käyttö ja takaisinmaksuaika ja investoinnin merkitys siellä yrityksessä. Ja miten tähän kohdeyritykset voi lähteä mukaan? Kannattaa ilman muuta tilata meidän uutiskirje. Se löytyy tuolta meidän kotisivuilta. Seurata meidän Helppi-hankkeen sivuja ja ottaa TechVilla LinkedInissä seurantaan. Siellä päivitämme aktiivisesti hankkeen etenemisestä ja esimerkiksi sitten näistä webinaareista ja työpajoista ja muista toimenpiteistä, mitä hankkeen aikana eteen tulee. Ja nämä kartoitukset yritysten suuntaan käynnistyy tuossa syys-lokakuun taitteessa. Aikataulu täsmentyy vielä. Ja tosiaan hankkeeseen voi lähteä mukaan koko hankkeen keston aikana joustavasti. Eli tässä tällä rullaavasti tulee yrityksiä mukaan ja tehdään haastatteluja ja tehdään näitä pilotteja. Et ei ole mitään sellaista, että ilmoittaudun mukaan tiettyyn päivämäärään mennessä, vaan joustavasti voi lähteä sitten hankkeen kelkkaan. Ja nämä tästä enemmän PK-yritysten ja näiden pilottiyritysten osalta. Ja kaikilla yrityksillä mahdollisuus osallistua verkoston toimintaan, webinaareihin. Kannattaa ilman muuta ottaa hankkeet seurantaan ja katsoa, mitä muita sisältöjä siellä. Vaikka pilotit varsinaisesti ei nyt asetu tuohon suuryritysten kategoriaan, niin kaikki muu tieto ja tekeminen on kaikkien yritysten saatavilla. Ja kun me tehdään julkisrahoitteista hanketta, niin meidän opit ovat myös vapaasti käytettävissä. Ja toki yrityskohtaiset yhteenvedot eivät ole julkisia kaikille, mutta tämä tämmöinen yleinen yhteenveto näistä yritysasioista niin on kaikille. Kun ei puhuta yrityssalaisuuksista, niin siitä eteenpäin avointa tietoa ja tarkoitettukin eteenpäin jaettavaksi. Ja meillä on linjoilla tänään paljon robotiikkatoimijoita. Muutama sana tästä kilpailutuspuolesta. Eli meillä on tällä viikolla lähdössä tarjouspyynnöt yhteistyörobottien osalta ja mobiilirobotiikka, joka on tunnistettu tässä toiseksi sovellusalueeksi, niin AMR:ien osalta kilpailutus käynnistyy arviolta syyskuun loppupuolella, syys-lokakuussa, niin lähtee näistä sitten tarjouspyynnöt liikkeelle. Eli tehdään kahdessa vaiheessa tätä kilpailutusta. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, niin on mahdollista, että löytyy myös muita sovellusalueita ja muita robottikokeiluajatuksia, joita sitten tarpeen mukaan kilpailutetaan
myöhemmin, mutta näillä kahdella lähdetään liikkeelle ja kobottikilpailutus tosiaan nyt ensimmäisenä vuorossa. Ja me tullaan valitsemaan täältä puitetoimittaja tai puitetoimittajia, jotka sitten käytännössä toteuttaa näitä pilotteja. Ja meillä on tietysti tehty itse tässä arviointia ja tunnistettu toimijoita, joille tarjouspyyntöjä lähetämme, mutta mikäli haluatte varmistaa, että olette listoilla ja olette kiinnostuneita tarjoamaan tähän jompaan kumpaan, joko mobiilirobotiikkaan tai kobottipuoleen, niin laittakaa vaikka mulle sähköpostia suoraan, niin varmistetaan, että tarjouspyyntö teille myös lähtee. Ja toivon, että mielellään tämän päivän aikana laittakaa viestiä, jos koette, että haluatte vielä varmistaa, että teille on täältä tarjouspyyntöä lähdössä. Ja sitten lisäksi niin webinaarit, verkostot, asiantuntijapuheenvuorot, vaikka ette lähtisi tarjoamaan tai että tulisi valituiksi toimittajiksi, niin mielellään asiantuntemusta, asiantuntijapuheenvuoroja hyödynnämme hankkeen aikana ja tarjoamme alustaa tuoda sitä teidän spesialiteettia eteenpäin. Eli me tullaan järjestämään robotiikan ympärillä kaikille avoimia, maksuttomia webinaareja. Tämä on semmoinen toimintamalli, mikä meillä on myös näissä meidän muissa hankkeissa ollut ja hyväksi osoittautunut. Ja rakennetaan yhteistyöverkostoa erilaiseen yhteiskehittämisen, yhteisvaikuttamisen työpajoihin ja toimiin. Ja jos teillä on jotakin sopivia aiheita, joita haluaisitte ehdottaa webinaariaiheeksi, ja toisaalta sitten näille kohdeyrityksille, jos teillä on aiheita, joista erityisesti haluaisitte kuulla, niin mielellään otetaan palautetta ja vinkki-ideoita vastaan. Ja jos teidän tiloissa voi järjestää, jos teillä on jotakin sopivaa siellä, mitä haluatte esitellä laajemmin hankkeen osallistujille, niin myös tällaisiin mielellään kuulemme ideoita ja vinkkejä. Eli olkaa aktiivisia, tehkää ehdotuksia. Hanke on aika pitkäkestoinen. Meillä on reilu 2 vuotta tässä hanketta edessä. Varmasti markkina muuttuu, ratkaisut muuttuvat, kehittyvät, tulee vielä uusia asioita, joita tässä kohden ei vielä pystytä näkemään. Niin olkaa yhteydessä nyt, olkaa yhteydessä hankkeen aikana. Tehkää ehdotuksia, niin niitä mielellään arvioidaan ja soveltuvin kohdin eteenpäin viedään. Ja tosiaan sama homma täällä Helppi-hankkeen sivuseurantaan ja sieltä löytyy sitten polkuja eteenpäin. Ja tässä vielä meidän yhteystiedot. Mä olen tässä tällä hetkellä väliaikaisena projektipäällikkönä ja meillä uusi projektipäällikkö starttaa tässä hyvin pikapuoliin, niin päivitetään sitten tuonne Helppi-hankkeen sivuille yhteistietoja myös siltä osin. Ja Techvilla me ollaan Hyvinkään kaupungin omistama voittoa tavoittelematon kehitysyhtiö. Tänä vuonna tulee 25 vuotta täyteen toimintaa ja ollaan kokenut hanketoimia. Tehdään julkisesti rahoitettuja kehityshankkeita täällä Uudenmaan alueella. Ja meidän teemat pyörii digitaalisen uudistumisen, kansainvälistymisen, liiketoiminnan kehittämisen ympärillä. Ja ajatuksena ja kantavana teemana on edistää yritysten kasvua ja työpaikkojen syntymistä ja alueellista elinvoimaa. Ja vaikka ollaan Hyvinkään kaupungin omistama, niin me toimitaan myös laajemmin tässä Uudenmaan alueella. Me autamme muitakin kuin Hyvinkään alueen yrityksiä myös tämän hankkeen puitteissa. Sellainen täsmennys, sitä meiltä joskus kysytään. Ja ottakaa meidän kanavat seurantaan, niin pysytte kartalla hyvin siitä, että missä hanke menee ja minkälaisia asioita tässä jatkossa tullaan toteuttamaan.